Shalalala, dum da. Shalalala, dum da. Shalalala, dum da. Shalalala, dum da. Ja, on ihan tavallinen maanantai-päivä. Mä chillaan välkkärillä eikä oo huolen häivää. Matika tunti alkaa kohta ja läksyt on tekemättä. Mun meijäk stressaa, tuskinen mua luokalle jättää huomamatta. Alan sit tyttö taas kelailla, se on niin kaunis. Sen pitäis olla kiellettyä lailla. Kaisa on mua vuotta vanhempi, sekin kuuntelee räppiä. Kantaa mukana käppiä ja on vaan niin nätti, mut se seurustelee yhden makenkaan. Jos ei ois niin iso, voisin sitä vähän ojentaa. Pitäis Kaisaa siihen suuntaan vähän lykkää, et se tajuis, ettei se siitä oikeesti tykkää kun tyhjästä. Kaisa ilmestyy mun eteen. Lähtis joskus vaikka leffaa. No totta kai, pikku G. Se kun on tosi hyvä fiilis, mut ei ihan kahta, kun Make jostain kesken kaiken paikalle pomahtaa. Pikku G, mitä sä oikein teet? Pikku G, tää peli ei vetele. Pikku G, sä tiedät mitä tää seuraa. Pikku G. Ja sit vaan tunnille musta silmä ja päätä jomottaa. Mä aion tää sille Makelle vie jotakin kostaa. Sulla aikaa tehdä läksyt, mut ei pysty kelaa muuta kuin Kaisan suuri silmi ja täydellistä suuta. Mä saan sen tytön vie iki omaksi ja sano Makelle vaan, et voi huono faksi. Mä taidan jäädä venaa sitä koulun jälkeä. Kertoo tykäsit niin paljon, ettei oo mitään järkeä. Miten tyhmät näyttää meidän matikan maikka. Herma Raunio jossain laitoksessa oston paikka. Lakkarit aletaan taululla kotitehtäviä tarkistaa. Onneksi mä istun täällä takapulpetissa. Ei se ees varmasti näe tänne asti, joten mä voin keskittyä kelava Kaisaa alasti. Otetaan takaa taululle, pikku G. Oliks mä jotain läksyä, en mä tiennyt opee. Pikku G, mitä sä oikein teet? Pikku G, tää peli ei vetele. Pikku G, sä tiedät mitä tästä seuraa. Pikku G. Ja, oli tunti jälkkäri ja vähän hämää, kun en pystynyt sanoa Kaisalle mitään tänään. Ei oo mitään tekemistä, tylsää himassa Mikko pakkaa. Armi pesää telkassa, miten vien sen leffaan, kun ei saa ees viikko rahaa. Koulusta oli soitettu, et vaan pelele joten pahaa. Se on ihana tyttö, nyt on pakko jotain keksi, vaikka Make kuinka uhkais vetävänsä mua fleksiin. Mutsin säästöpossu, se vois esi kaivaa. Ei se huomaa, jos vähän leffalippuihin sielt lainaa. Sielt saa helposti massia, kun voi veistä käyttää. Ja budjetti jo hetken päästä paremmalta näyttää. Pari kolikkoa vielä, niin hyvin riittää. Kiire mutsi tulee pian, kello käy jo 5. Sama hetkellä kun vika euro tippuu, mun matto-ovi aukee ja mutsi tosi vihaisesti kattoo. Pikku